No niin, kampela on vielä tässä käsittelemättä ja se on vähän yksi harvinaisempia kaloja taas meidän kotitalouksissa. Mutta käsitellään tässä nyt kampelaa semmoiseen vaikka savustettavaan kuntoon, eli otetaan tuolta nuo suolet pois, mutta jätetään nuo mädit sinne sisälle. Ja toinen tapahan sitten on ottaa kampelasta myös vileitä irti. Ja kampelassa, niin kuin nyt tässä näkyy, niin on kaksi erilaista puolta. Tämä ruskea puoli on se nahoitettava puoli ja valkoisen puolen se voi sitten jättää vaikka nahkoneen päivinä. Ja lähdetään tuosta ja leikataan nuo ruotoiset piikit pois ennen suolistamista. Ja kurkistetaan vähän tuonne sisäpuolelle, että mitä me mahdettaisiin sieltä löytää sitten. Täältä pitäisi saada suolet irti. Tulihan nuo mäditkin. Tää on semmonen kaksijakoinen tää kampela mahalaukku, että siellä on niinku semmonen väliseinä sitten. Näkyisikö se noin päin paremmin? Saadaan täältä nää suolet pois sitten. Ja sen jälkeenhän meillä ei tarvitse mitään muuta kuin, jos otetaan ja savustetaan, niin voidaan ottaa joko pää pois tai sitten jos vähän työlämpi homma, niin otetaan nuo kidukset tuolta pois. Annetaan pää olla paikoilleen. Mutta kun tehdään nyt tästä samasta kampelasta sitten vilettä, niin leikataan tuo pää on vaan tuossa tiellä vilentekoaikana, niin lähdetään ja menemme tekemään sitten täysin ruodotonta kampelaa vilettä. Eli tuosta keskisaamasta vedetään tuommoinen viilto, tullaan täältä peräpäästä sitten tuonne vileen ja ruotojen väliin ja otetaan se ensimmäinen vile irti siitä tällä tavalla. Ja toiselta puolella otetaan samalla tavalla. Eli siitä ruodon vierestä koukataan sinne ruotojen päälle ja viiltämällä tullaan tähän kohtaan ja käännetään ja otetaan sitten täältä valkoiselta puolelta ihan samalla tavalla. Tuolta peräpäästä kun aloittaa, niin se tulee kaikkein joustavimmin tuo veihti tuonne ruotojen päällä. Ja tässä on nyt se puoli, mitä ei välttämättä tarvitse nahottaa ollenkaan, että se on niinku paistovalmis jo tässä vaiheessa. Ja tuosta koitetaan vielä tuosta veihti saada lähtemään sen ruodon vierestä mahdollisimman tarkkaan. Tää kampela niin ruotoinen kala, että tässä ruodot näyttelee suurinta osaa koko kalahommassa, että mieluummin kypsentää kokonaisena, niin enemmän saa sitten hyötyä talteen siinä. Ja tämä ruskean puolen nahoitus tapahtuu ihan samalla tavalla kuin näissä muissakin nahkakaloissa. Eli pistetään tuo veihti tuonne varovasti työnnelle, eli viiltämällä tullaan ja otetaan se nahka siitä irti. Sama tällä toisella puolella. Jos siellä on sattunut noita eväpiikkiä jäämään. Niin tällä tavalla me saamme sitten kampelasta tässä muodossa syötävää. Vaikka se vähän harvinaisempi herkku onkin näillä, etenkin sisävesipuolella, mutta sisävesissäkin sitä joskus kuulemma ollut ja se on Inarijärvi, missä sitä kampelaa on saatu. Tällä tavalla me olemme teille näyttänyt nyt, miten kotimaista kalaa ja näitä hyvin saatavilla olevia kaloja on käsitelty eri muodoin. Tästä on kaikkien hyvä jatkaa. Näillä opeilla voi saavuttaa jopa Suomen mestaruuksia. Kiitoksia kaikille teille ja jatkakaa tästä eteenpäin innolla kalankäsittelyä. Nopeus tulee aina sen kalankäsittelyn ammattitaidon mukana. Sitä on turha harjoitella etukäteen. Kiitos.